Moi, mä oon Henrik Wikström ja mä väitän, että meillä on nykyään niin paljon virikkeitä, että ne on kääntynyt meitä itseään vastaan. Kato tää mesitsi. Mä oon ollut ekaa kertaa tässä hallissa 80-luvulla AC/DC:n Fly on the Wall -kiertueella. Se oli sellaista aikaa, jolloin kaikki oli vähemmän ja asiat oli yksinkertaisempia. Jokainen uusi levy, jokainen leffa, jokainen keikka, ne oli älyttömästi isompia juttuja kuin nykyään. Siihen aikaan, kun oli pelkästään lankapuhelimia, niin jos ei tavoittanut kavereita perjantaina, saattoi olla niin, että vasta maanantaina koulussa kyseltiin, että missä kaikki oli viikonloppu ja mitä jännää on tapahtunut. Ihmiset yleensä haikailee menneitä aikoja ja se, mikä näissä on yhdistävää, niin on se, että menneinä aikoina asiat on ollut yksinkertaisempia. Ja jos miettii tätä aikaa, niin asiat ei ole yksinkertaisia. Tänä aikana suuri osa ihmisistä on huomattavasti onnettomampia tutkimusten mukaan kuin joskus aikoinaan. Ja mä uskon, että se johtuu impulssien määrästä. Mitä enemmän saa impulsseja, sitä vähemmältä lopulta mikään tuntuu. Mitä enemmän on keikkoja, bändejä, leffoja, silloin mikään niistä ei nouse keskiöön ja ei tule semmoisia eeppisiä juttuja kuin joskus ennen vanhaa. Luukkaan evankeliumissa Jeesus sanoo Martan ja Marian tarinassa näin, että vain vähän on hyödyllistä tai tarpeellista ja ehkä vain loput yksi. Toisessa kohtaa Jeesus opettaa rukouksesta ja siinä on aika simppelit neuvot. Sulkeudu kammiosi ja pistä ovi kiinni perässä. Ilmestyskirjassa taas käsketään palaamaan ensirakkauden tekoihin. Mä uskon, että hommat toimii kaikkein parhaiten silloin, kun on yksinkertaisia. Pitkäjänteisessä suhteessa, kahdenkeskisessä suhteessa Jumalaan, niin uskoelämäkin on kaikkein syvintä. Mä ajattelen, että tänä aikana, jolloin on vaara turtua kaikkeen siihen informaation ja viestiin, mitä me saadaan, niin on älyttömän hyvä noudattaa Jeesuksen yksinkertaisia neuvoja. Pistetään ovi kiinni turhilta impulseilta, pidetään asiat yksinkertaisena.